Tervetuloa chatiin. Nostalgia TV. Nostalgia TV. Mikään ei voita sitä tunnelmaa, jonka Suomen Tivolis aina saa. Nosti siellä hyvin osuvan jutun äsken kommentoi. Tervetuloa jälleen chat-showhun mukaan. Ja perinteinen syyskuun juttu. Nyt tosin ei eri päivänä, eri päivämääränä itse asiassa myöskin. Viime vuonnahan se oli lauantaina. Nyt se olisi sunnuntaina se kyseinen päivämäärä, mutta olen ihan ensimmäisen kerran kävi, mutta kuitenkin viikonpäivä on sama kuin ensimmäisellä kerralla. Eli Keravalle
suunnistetaan taas. Sekä lähtöaika näköjään on säilynyt yhä samana. Busseja menee ihan samoihin aikoihin. Tosi viime vuonna kävi niin, että minä tulin tuntia myöhemmin kotiin kuin 2021, mutta lähtö tapahtui samaan aikaan. Tällä kertaa ihan yhtä aurinkoinen sää ole kuin silloin 2021. Viime vuonna taisi olla myös aika aurinkoista, tosi sitten ehkä vähän oli jossain vaiheessa pilviäkin. Ja jälleen tuossa on myös tuo sirkusmainos, niin kuin silloin 2021. Muistan sitä kuvanneeni. Nyt se on täällä Sipoossa ensi viikon maanantaina. Silloin se oli vähän pidemmän ajan kuluttua. Tänään kyllä sitten taas ajattelin tehdä kuitenkin sellaisen jutun, että tulen kotiin ihan samaan aikaan kuin silloin 2021. Muutamastakin. Noin 2021 minä muistan myös hämmästelleen niin sitä, miten täällä ei ollut juurikaan ruskaa, mutta Keravalla oli vähän se enemmän. Nostalgia TV. Mene kummitusjunaan. Mutta nyt ei ole täällä ruskaa, mutta en usko, että Keravallakaan paljon. Vaan niin alussa vasta tämä syksy. On tuolla muutamissa puissa vähän keltaisia lehtiä, että ehkä se alkaa pikkuhiljaa myös tulla. Saa nyt nähdä, että joo, voisi sitä mennä ehkä taas sinnekin, niin kuin kahtena edellisvuonnakin, mutta ainakin maailman pyörää taas. Sekä tosiaan, kyllä minä tälläkin kertaa aion suolla, sekin kysyntäriin, aion jälleen suolta. Sekä itse asiassa nyt tähän liittyy yksi juttu, minkä takia tämä on erityisesti hauskaa tehdä, kun yksi herkku, jonka minä 2021 vuonna löysin. Minä jossain vaiheessa kyllästyin siihen aivan täysin. Minä en ole taas hetkeen sitä syönyt. Niin nyt voisin ostaa juuri sen. Tämä on päivän kunnia. Tosin päivän väärä ei ole tosiaan tänä vuonna sama. 10.9. olisi ollut sunnuntai. Toki se silloinkin on. En minä sunnuntaina olisi halunnut mennä sinne.
viime vuonna oli viikonpäivän lauantai ja nyt sitten tällä kertaa sama viikonpäivä sentään on. Ja bussien lähtöajat on säilyneet nämä kaikki 3 vuotta samaan aikaan lähden. Ja samaan aikaan myös viime vuonna meni tuntia myöhemmin, 21, mutta tällä kertaa ajattelin lähteä ihan samaan aikaan takaisinkin, mitä ihan ensimmäisellä kerralla. On se hassua, tällainen jännä perinne tullut tästä. Tähän tulee... Tosin nyt luin myös sellaista, että olisi ehkä sittenkin ollut parempi lähteä lauantaina, kun ilmeisesti ne taas järjestetään ne sirkusmarkkinatkin samalla, mutta ne eivät ole vielä tänään käynnissä, vaan ne ovat vasta huomenna käynnissä. Olisi paljon enemmän nähtävää vielä. Mutta ihan hyvä tässä tulee kuitenkin. Pieni tällainen syyskuun reissu saas tähän näin. Varsinkin kun mieli on taas mukava ja sai yhden jännittävän jutun aamulla pois tästä päivästä. Joka koko viikon oli mielessä. Sekä saattaa olla jotain. Mennään ensi viikolla kylmässä. Uusia juttuja, mitä en vielä jokin aika sitten olisi arvannut. Hauskaa myöskin sitten, niistäkin on hauska mieli. Mutta sen bussin pitäisi olla tässä taas. Vai menikö tästä ohitse jo bussi? Ei kai. Onko mitään taas myöhemmin? En kai. Piti vasta lähteä kohta tuolta koskusta. Kyllä minä sen olisin taas tuolla. Vaikka keskityinkin puhumiseen. Lähtöaika vaan ei ikinä pidä paikkaa. Hän lähtee aina myöhässä siis sieltä. Tuolla menee yksi bussi, mutta se on Helsingistä. Keskustaan menevä. Sää ei kyllä ole ihan yhtä aurinkoinen tosiaan. Viime vuodesta en ihan muista. Silloin sattuu olla jossain tässä pilvissä. Mutta ensimmäisenä kerralla oli kyllä todella aurinkoinen. Päivällä on kyllä ollut aurinkoa, mutta on ollut myös pilveä. Joopa joo, tuleeko se bussi joo kohta? Ei se vielä tule, mutta eiköhän se kohta tule. Yritin laskutella, että mitä... Nyt rupeaa vähän taas aurinko paistamaan, joo. Ja tähänkin hetkeen saa myös vähän aurinkoakin näköjään. No tällä matkalla ei kyllä tule, tällä matkalla ei varmaan tule ongelmia sen kanssa. Puhelun kanssa tosiaan, tämä on kuitenkin sen verran lyhyt matka, että ei tarvitse käyttää etäyhteyttä, vaikka se onkin laitettuna valmiuteen myöskin. Yeah.
Thank you.
Tervetuloa chatiin. Matias Korko. Matias Korko. Bussilla Suomen Tivoli. Niinpä juuri. Thank you.
Yeah.
Tänä vuonna tässä on taas näköjään vähän yksi erilainen juttu, mitä pohdin kovasti matkalla, että miten se tänä vuonna on, ja näytti bussista näkyvän, joten se on vähän erilainen juttu taas. Nimittäin silloin ensimmäisellä kerralla se, eikä se nyt menikään. Ihan ensimmäisellä kerralla vuonna 2021, niin se Tivoli oli tuolla kentällä ja maailmanpyörä oli takana. Sitten viime vuonna se oli tuolla ihan keskustassa, koska se levittäytyi hieman tuonne keskustaan tämä alue. Nyt se taitaa olla taas tuolla sekin, mutta eri päin. Ja vähän taas erilaiset vaikutukset, siis ehkä osittain kyllä samat, mutta toisinpäin niin näkee ehkä vähän jotain muutakin. Vähän jännä. Pitää mennä tutkimaan asiaa enemmän. Eikä sitten vaikuttaa siltä, että täällä keskustassa ei tosiaan nyt ainakaan ole mitään, että sitä on vasta huomenna. Siinä mielessä samanlainen juttu kuin viime vuonna. Eikö siis toissa vuonna?
Joo, 6. tämä avattiin, joten tämä on vasta hetken ollut auki. No, tuolla keskuskadulla ei ole yhtään mitään taas. Tuli myös korjattua yksi kyltti, mitä en ole ennen huomannut, vaikka varmasti siinä on ollut aiemminkin jäähalli. Tai täällä jossain on myös sitten jäähalli olemassa. Joka hetkinen. Ei kun se taisi olla vain harha kuva. Ja taitaa olla nyt ihan samassa paikassa ja samoin päin. Mietin maailmanpyörä kuin silloin ihan ensimmäisellä kerralla. Vähän jännä. Eiku niin joo, niinku se, eiku niin joo. Niin joo, niin se näkyy vähän ehkä tuota, jotenkin, en tiedä. Bussi kääntyy lentee, ehkä johtuu siitä myöskin. Voi voi. Kaiken näköistä sitä. Thank you.
Thank you.
Hei, hotdog. Kummitusjunaa ei tänä vuonna täällä ole. Thank you.
Thank you.
I'm talking about
Thank you.
Täytyy sanoa, että oli taas vähän erilainen ruoka kuin kahtena edellisvuonna. Kun vähän tässä löysin jänniä paikkoja, joita en tiennyt Keravalla olevankaan. Ennen kuin ajattelin tulla myöhemmin tänne kauppaan vielä, mutta ainapa tehdä senkin nyt tässä samalla. Tällä kertaa. Yes.
Nyt myös päätin testata tällaista, jaha, Geraltan pohjaamo oli siinä. Olin testata itse uutta kävelytietä takaisin siellä. Onko aina sitä samaa? Tällä tiellähän oli silloin, kun oli ne suurmarkkinat, niin oli jotain markkinajuttuja. Silloin olen tässä tiellä kävellyt. Joo joo. Tiedän paljon enemmän taas Keravastakin asioita. Kaikin näköistä. Kyllähän tämä nyt toiminnassa. Vasta yksi juttu tehdä, niin testaa nyt, että onko tämä toiminnassa. Jos on niin. Täällä vaan laitetaan latausta päälle. Onhan se, niin minä latasin sen jotain juttua varten, mutta se oli aika räytön. Sitten sitä ei silloin tullut käyttöä kuitenkaan. Joo joo, hyvä juttu. Sekin asia on hyvin. Vähän nyt tuo pyöräaineki, maailman pyöräaineki pyöri. Se oli vähän niin kuin tarkoitus, että käyn syömässä, niin kuin olisin muutenkin käynyt, viime vuonnakin kävin ja toisessa vuonna ainakin tähän aikaan muistaakseni, niin
ja tuota, sitten jos sen jälkeen, vaikka olisi tuokin toiminnassa, joo, ja nythän se on toiminnassa, niin mä sen ainakin siellä käymään. En minä kyllä muualla taida käydä kuin yksi laite, missä olen käynyt. Niin ei olekaan täällä tänä vuonna. Tosi vielä ennen kuin mitä sinne käy. Minä tein yksi juttu. Keskellä.
näin tänne ainakin nyt sitten. Mutta vielä tällä kertaa samassa kohdassa. Ihan niin, että kerrotaan. Tuolla päin näkyy se Raman kuusi vesitorni. Eli jos nyt jo huomaa, että tuolla näkyy talva. Ja näkikin. Joo, se oli se juna-asema ja tuolla suhteen tuosta näkyy sekin. Kuten tuosta Iifun ohitti, jota tuolla näkyy sitten. Lättähakki. Vanha. Ne istuivat jopa samalla puolella kuin joku. Thank you.
I'm going to go to the next one.
Thank you.
Tervetuloa chatiin. Aleksi Siirola. Aleksi Siirola. Iltaa. Iltaa, iltaa. Täällä tosiaan tällainen muutaman vuoden ajan jo perinteeksi muodostunut juttu, että käydään Suomen Tivolissa, kun se Keravalle eli tähän lähelle saapuu. Tämä aivan pyörässä äsken jälleen pääsin käymään. Mulla ei sitten käykään. Sen lisäksi söin äsken. Ja nyt sitten kohta lähtee taas. No mä katsoin niin joskus silloin. Kotiin bussi. Ja sekin nyt tällä kertaa tosiaan sitten samaan aikaan tapahtuu kuin toissa vuonna. Tosi minä en enää muista, eikun kyllähän se, eikun niin joo, niin niitä oli se yhdistelmä lähetys, niin kyllähän sekin näkyi silloin kokonaisesti. Kotimatkakin ja niin minä kyllytkin. Tosiaan. Muutamassa vuodessa ei ole nämä muuttuneet mitenkään nämä aikataulut. Ai niin, yhden valokuvan vielä haluan ottaa, kun tällä kertaa otin valokuviakin enemmän kuin muilla kerroilla. En ainakaan muista ottaneeni valokuvia aiemmin juurikaan. Ehkä viime vuonna otin jonkin verran. Ei tästä näin. Vielä tällainen kuva. Thank you.
Että jossa kaksikin juttua, jotka kuuluu myös tähän reissuun nyt. Aina. Melkoisen musta pilvi kyllä tällä kertaa. Ei tällaista, ihan tällaista pilveä viime vuonna ollut, vaikka muistaakseni vähän pilvistä oli viime vuonnakin. Ihan ensimmäisellä kerralla ei kyllä ollut pilveä ollenkaan.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
No niin, nyt minä olen sitten tosiaan saavut tänne kotikylälle taas takaisin. Ja tästä menen kotiin. Ja juuri tosiaan ihan samaan aikaan kuin silloin 2021 tehdessäni tämän ensimmäisen kerran. Tämän tällaisen retken. Ihan hauskaa tällainen oli taas tehdä ja tehdä tästä ohjelma. Saattaa olla, että mietin, että milloin seuraava chat show tulisi, niin se voi olla, että ensi viikolla arkena tulee yksi, mutta viimeistään ensi viikonloppuna sitten taas ihan normaali tällä kylällä kävely. Tosin huomennakin olisi yksi aihe, kun vaikka tänä viikonloppuna ei pitänyt tulla kävelystä mitään, niin voisi tulla, kun täälläkin järjestetään yksi tapahtuma, jota ajattelin käydä vilkaisemassa, mutta niin, katsotaan nyt. Ehkä huomenna ei kuitenkaan tule. Voi olla, että vasta seuraava on arkena, jota olen vähän pohtinut. Sitten sitä seuraavalla viikolla saattaa olla monia, kun on sipoviikko. Mutta tämä on kohta tässä. Minä olen kotona ja sitten sen jälkeen tämä loppuu. Ja huomenna Elektroniikka TV:llä tulee sitten taas jotain muutakin ohjelmaa.